Tää on jotakin ihan törkeetä, perkele. Ei helvetti. Minä nytkään, perkele. Pääni parvis. Että sehän on pasku minun seiska. Noniin. No, nyt se me muistin. Oho. Nyt se me muistin. Tänä viikonloppuna sitä fiilistellään ja kuulostellaan lauantaina ja sunnuntaina kello 14. Tää on jotakin ihan... No. Tää on jotakin ihan törkeä. Huhhuh. Ei sovi. No niin, jos on viinapullaa. Ei sovi meikäläisen pirkaa. Se on moro.